Joo, eli mä oon Haapamäen Asko ja mä oon tieto- ja tietoliikennetekniikan koulutuspäällikkö täällä Stadion ammattiopistossa. Ja tosiaan niin teillä oli siinä joku applikaatio. Joo, että oli se applikaatio, mikä tuossa aikaisemmin videolla esitelty, että helpottamaan tätä meidän koulunkäyntiä ja kaikkea, lähestulkoon kaikkea, että yhdistää noin netissä hajalla olevat tiedot ja asiat yksinkertaistaakseen oppilaiden ja koulun henkilökunnan työntekoa. Mitä mieltä sä oot niin henkilökohtaisesti tästä? No itse asiassa se varmaan niin kuin auttaisi meitä kaikkia, että ei oppilaita myöskään, mutta myös opettajia, koska meillä on tällä hetkellä jatkuvasti sellainen tilanne, että me ohjataan opiskelijoita täällä käytävillä, kun ne harhailee milloin missäkin. Ja meillä on paljon poissaoloja ja osa johtuu selkeästi siitä, että opiskelijat ei löydä oikeaan paikkaan. Että ihan hyvä idea. Joo, ja sitten mulla on tässä tämmönen nopea piirustussilmä siitä, että meidän koulukampukseen kuuluu 5 taloa. Jos meillä on noin 1600 oppilasta ja on about 35 tuntia viikossa kouluun, niin montako kertaa sen viikon aikana tosta joutuu porukka etsiä sitä, että minne ne menee. Eihän tässä ole suhteessa järkeä, kun on levitetty sinne 5 eri web-selaimen sivuun ja sieltä yrität säätää kaikki nämä, mistä sä löydät, niin nyt yhdellä applikaatiolla olisi paljon helpompi. Kyllä joo, siis itse asiassa tänäänkin on monta ihmistä ohjannut, että olisi tosi hyvä, jos sellainen applikaatio löytyisi. Tossakin varmaan, jos kertoo nuo luvut, niin tulee monta 10 000 tällaista opiskelijaa tuntia per viikko, eli kyllä siellä varmaan tosi paljon henkilökunta joutuu ohjaamaan. Et jos se olisi jossain selkeästi, niin en kyllä panisi pahaksi. Joo. Ei tässä muuta. Haastattelumme tältä erää.